huoneen seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkelin kulkemassa yli suuren rotkon. Lapsia suojellen mä siivin valkoisin. Mä mietin, että onko jotain muuta jossain, jota en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakunta jossain, minne ihminen ei näe, ei näe. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuluta. Ei siellä enää tarvi laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa. Ei siellä ole enää kyyneleitä, eikä turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin, noudettiin. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa.